Moi, mä oon Atte Balls. Ja nyt mä oon täällä hotellissa, kuten näyttää. Ja mä menen tonne saunaan. Vai pitäisikö käydä eka hittaa vähän kymiä, koska täällä on sitä rautaa. Noniin, tunka. Tässä on siis gym ja sauna, kuten näkyy. Veikkaat, että tarvii kortin. Joo. Kortti. Noniin. Ja täällä näkyy seinän hyviä naisia. Sali. Vähän pelottava paikka, pakko sanoa. Sitten kävellään miehet. Täällä on varmaan sauna. Kannattaa pitää sitä kameraa vähän alallista alastomia miehiä. Tästä ylää. Tällä ollaan salkku. Aika chilli. Tää on tämmönen vähän niinku luksuspaikka. Sauna. On. Siellä on varmaan tyyppejä. Mutta tää voi niinku chillaa tälleen. Pitäisikö mennä illalla tänne? Aika hyvä. Tänne voisi tulla pelin jälkeen sitten vähän fiiliksissä, kun on tuo Meksiko vastaan Etelä-Afrikka. Okei. Ja kiitti kun olette katsoneet tämän videon. Ja nyt mennään pois tästä videosta. Yes, moro.